Hermeksen päävalmentaja Upi Karhula 6-3 kotona Tuskia vastaan torstaina katkolla puolivälierä pari tuolla Hyrylässä. Minkälainen ottelu valmentajan silmistä? Tämä oli ainakin yleisön näytti siltä, että kova taistelu ja hyvä katsottava. No kyllä tämä varmaan oli näissä kolmessa pelistä niin kuin kovin taistelu molemmin puolin, että ihan kyllä siellä otettiin ja annettiin, että ihan hyvä playoff-kiekko. Oliko tämä tavallaan semmoinen uudelleen tuleminen sen sunnuntain tappion jälkeen, minkä koitte tuolla Hyrylässä sen jäljiltä varmasti niin kuin sisuntunut joukkue? No tavallaan joo, että jos sitä välillä kompastuu, niin ei sinne auta jää ryömimällä liikkuu, että sitten pitää vaan nousta ylös ja koittaa olla kompostumatta uudestaan, että ei se ihan hyvä kyllä oli jätkillä noin niin kuin henkisellä puolella varsinkin, niin toi valmistautuminen tähän ja niin kuin se skarppaus sitä edellisestä. Miten te nollasitte tuon tilanteen tuon sunnuntain jälkeen ja eilen oli vapaapäivä, niin olette jo käynyt läpi sitä peliä? Kyllähän me sitä aina pitääkin tietenkin keskustella. Sitten muutama huono vitsi kopissa, niin se aina vähän rentouttaa sitä porukkaa. No kukaan niiden vitsien takana on? No minä yleensä. Sinä? Aina jostain pelaajasta keksit. Tai en mä tiedä, siis kunhan nyt aina pitää saada välillä vähän rentoutuunkin se, että ei se niinku. Mutta joo, siis kyllä. Jos tuota peliä ajattelet, niin sehän oikeastaan rupesi paranemaan, mitä pidemmälle meni. Toinen erä oli aika vaikea. Siinä tuli 4-4 vastaan, joudutte pelaamaan siinä loppuvaiheessa. Ja 2-2 toisen erän jälkeen, niin ratkaisuerä oli vasta se viimeinen. Joo, kyllä sitä ehkä niin kuin oottikin, että tuskin se peli nyt ihan siihen alkuun ratkeaa tai vielä toiseenkaan erään. Että tietenkin varmaan ratkaisuita oli se, että kun ne sai sen 2-2 maalin siihen ihan erään loppuun, niin nyt me kuitenkin sitten kasattiin hyvin riviimme sitten kolmanteen ja oltiin valmiina taas tappeleen, että se oli ainakin niin kuin meidän puolelta iso juttu. No alkuunhan niitä maalia ei tullut niin paljon, mutta lopuksi 9 maalia, mutta kuitenkin aisti semmoisen playoff-tunnelman, että ne ei ole niin herkässä ne maalit kuin runkosarjassa. Joo, yllättävän paljon tuli maaleja, vaikka tuntui jossain vaiheessa, että ei kumpikaan oikein kunnolla edes pääse niin kuin paikoille, mutta jostain ne sitten vaan pomppi tai joku lapa jäi vähän auki jossain, tai YV-läkehän sen näitä muutamia tuli. Mutta siis tiukkaa puolustamista kyllä siinä aika ahasta oli molemmissa päissä. Mikä oli tuo lopullinen niitti, että Hermes pystyi kolmannessa erässä ratkaisemaan ja viemään ottelu? No varmaan ne YV-maalit siinä 5-3-5-4, niin kyllähän se oli niinku se tämän illan ratkaisu sitten. Eli erikoistilanteet on playereissa aika kova sana. On ne ihan reidipeleistä lähtien, kyllähän se monesti niillä kuitenkin ratkotaan sitten, mutta ei kyllä, tuossa pelissä on tietenkin paljon muutakin, mutta hyvähän se on, että jos YV:llä onnistuu se kaverikin tuohon loppuun vielä sitä, että niissä pitää olla pirun tarkkana. Joukkue voitti, nostatko ketään sieltä esille ratkaisijana tämmöisenä vastuunkantajana? Topi puuttu tänään vielä. Joo, kapteeni oli vielä pois, että katsotaan, että onko huomenna jo sitten mukana, että mutta sen näkee sitten, en mä tiedä, vaikea tuosta nyt on silleen nostaa ketään oikeastaan, että ihan kauttaaltaan, niin mun mielestä kyllä ihan miehekästä pelaamista. Ja Hyrylä on nyt nähty, niin se ei ole mikään yllätys, kun sinne torstaina menette. No me on kahdesti käyty siellä opettelee runkosarjassa kerran ja nyt kerran, että katsotaan, ollaanko opittu mitään. Mitä teette huomenna, onko huomenna vapaapäivä vai tasoittavat harjoitukset? Muutama tasoittava, joo, ei. Tullaan tähän hallille toki joo, ja varmaan katsotaan nyt sitten, että mennäänkö kaikki jäälle vai mitä tehdään, mutta siis ei, pitäähän sitä vähän tulla tähän jo jumppailemaan ja jotain tekee, mutta ei, nämä välipäivät tämmöisiähän ne on aika lepposia, mutta ei niitä nyt ihan vapaanakaan pidetä. Ei muuta kuin tsemppiä sinne jopa ehkä ratkaisevaan otteluun Hyrylään. Kiitos. Kiitos.